menee tilaa kyllä tuohon. Se on iso tuo. Hirveän tumma oli vielä. Oli oikein uroskala, komento ja vähän vapaa pystyy. Saadaan vapaata. Mut jarrunen kyllä. Kyllä vielä. No. Nyt voi olla, että nyt... Oho. Se on kamala. Virtas. Ei se mulle toi. Ei. Aika hyvä spurtin vetäs siinä. Saatko hypyn nauhalla? En ollut varma siitä, kun... Olis nyt semmonen, kun saattaa ylös. Toivottavasti. No, se on ensin se mutka matka, sitten saadaan siitä. Vittu pojat sitä saatana iso haave. Ei se haittaa mitään. Eikä toisella veneellä kannata kuhtua tulemaan, kun ei tiedä. On se iso saatana. Joo, ja mä luulen, että ei ainakaan yhtään vittuilla, vaikka oltais vähän myöhässä. Tuleeko liian lähelle venettä nyt? Ei, kyllähän se pitää tullakin, että saadaan ylös. On iso. On. Se on iso. Kos lähtee? Aina kun löysää, nyt lähtee. Toivottavasti ei irti. Ei se irti. Sano sinne, että ollaan Nyt myöhässä. on Ari iso kalakin oikeesti. On tosi iso. Joo, me voidaan hakea se tossa. Me hoidetaan tää. Joo, alright. Niin me hakemaan. Ei perkele, kun vedän löysälle. Onks 10? On kyllä. On. Aivan tätä varmaan. Ehkä 13 metriä. On rasvaevä. Oh helvetin monen halako. Voi olla 14 kalaa. Katsotaan nyt. Vittu se on kyllä iso. Mä saa sitä, vittu se on mentävä tonne. Saatana paksuttaa tyysky. Vittu mitä sikaa perkele! Hirveä vittu! Otakaa pyrstästä siitä! Mikä elukka! Se joo. Tää videointi lopetetaan.